keksi oikeastaan muutamia tärkeitä seikkoja, minkä takia se on hirveän hyvä harjoitus. Ja ensimmäinen, mikä siinä on hirveän hyvä juttu, että sä pystyt siinä harjoittelemaan liikeradan loppuun asti. Sä pitää liikeradan harjoittaa sun keholle kaivokkeen liikeradoja. Ja mitä mä sillä tarkoitan on se, että esimerkiksi jos mä lyön lyöntejä, niin mä en pyydy lyönneissä jättämään niitä lyhyiksi tai jotenkin muuten vajaa. Koko liikeradan loppuun asti. Hartia kiertää pitkälle, lanti jos tulee hyvä liike ja rystynen kiertää sinne korkkiruuviliikkeeseen. Sieltä kaksi ensimmäistä rystystä pääsee. Ihan sama kaikissa liikkeissä. Mä haen koko liikeradan kunnolla. Mulla on lanti on mukana, hartia kiertää ja katse on sinne varjovastustajan suuntaan. Aina lanti jos lähtee, jaloista lähtee. Harjoitellaan aina ne liikeradat mahdollisimman isoina. Niinkin isoina, että niitä ei välttämättä sparrissa tai matsitilanteessa tehtäisi. Varsinkin jos saadaan nopeutta, niin liikeradat jää väliin lyhyeksi. Varjossa me voidaan harjoittaa, totuttaa meidän kehot niihin liikeradoihin. Toinen tärkeä seikka on rentous. Ja tässä oikeastaan liittyy se, käyttää meidän jalkoja lantioon. Tehdään se liike meidän jaloilla lantioon, ei käsillä. Hartiat, kädet on ja jäykkinä, ei toimi. Täällä on hartiat rennot, kädet rennot. Käsi menee vähän nyrkkiin siinä ennen osumaa. Ja korkkiruutilla mä tehdään sitten jämäkkä. Se liike tulee jaloista lantioista. Sitten tehdään tosi nopeasti niitä liikkeitä ilman, että kulutan paljon energiaa siihen. Ja samalla kun mä haen ne liikeradat pitkiksi, mä saan niistä harjoitteista kaiken mahdollisen irti. Ja sitten vielä kolmantena seikkana tässä on varjossa tärkeä asia on meidän pääkäyttö, mielikuvitus. Me käytetään mielikuvitus siihen, että meillä on se varjovastus. Me tehdään varjoa vastaan tekniikkoja. Silloin me harjoitetaan muutakin kuin meidän kehoa. Me harjoitetaan oikeasti meidän päätä niihin tilanteisiin. Meillä on oikeasti vastustaja siinä edessä. Se on vähän haastavaa aluksi lähteä kuvittelemaan, mitä se kaveri tekee, mutta mitä enemmän sitä tekee, niin se rupeaa tulee helpommaksi.